Moro kaikki Adventure Quest Worldsin pelaajat ja muut näiden videojen seuraajat. Elikkäs tämä video siis käsittelee lähinnä tätä uutta klassia, joka tuli, eli Blood Titania. Minä menen siis tässä ostamaan sen tokeneilla, Blood Titan tokeneilla, koska minulla ei ole 2000 AC:ta, joten joudun tekemään sen näin. Minulla meni noin viikko siihen, että sain hankittua nämä kaikki tokenit, eli 450 tokenia. Viimeistelin vähän aikaa sitten niiden hankkimisen, eli lopetin, koska sain sen määrän paljon kuin tarvin. Eli siis itse klassi maksaa 425 tokenia ja sitten siihen klassiin kuuluva kypärä 25 tokenia. Eli se on 450 tokenia. Ja se taitaa olla maksimimäärä, mitä niitä voi edes saada, niitä tokeneita. Menenpä siis nostamaan sen klassin täältä. Ensiksi joudun tekemään vähän tilaa, että saa haettua, laitettua, ostettua kaikki nuo Necromancer-pankkiin. Sitten shop. Eli siis näitä tokeneita voi todellakin hankkia joko tappamalla Blood Titania tai Ultra Blood Titania. Ja tai sitten tekemällä yhtä questia. Ja se questi on todella helppo, siinä pitää tappaa 3 tuommoista sutta, mitä tässä näkyy tässä kuvassa. Tällaista. Ja sitten voit suorittaa sen questin. Ja se questihan on siis tässä. Siitä saa yhden tokenin ja mahdollisesti 3, 5, 10, 15 tai 25 tokenia sen lisäksi. Mutta nyt ostan sen klassin. Minä en tiedä tästä klassista oikeastaan mitään, koska ostin se juuri. Ainoa mikä tiedän ovat skillit, eli mitä ne tekevät. Ja siksi aion ottaa nyt, niin siis se mistä sen saa sen toisen klassin, niin sen saa esimerkiksi täältä sitten tuossa. Blood Titan. Erona tässä on se, että tämä on ei-memberi klassi, jos ostat AC:lla sen 2000 AC:ta. Mutta jos hankit se tokeneella, kuten huomasit, niin sehän on membereille. Mutta jos olet memberi, pitkäaikainen memberi, niin kannattaa hankkia siitä. Jos ostat memberiä jatkuvasti. Itsehän en välttämättä näin tee, mutta silti hankin tämän, koska tämä on hyvä klassi ja minulla on memberiä jonkin verran vielä. Aika paljonkin. Mutta siis, enhancementit tähän. Minä en tiedä, mitkä enhancementit nyt sopii parhaiten tähän, mutta koska fighteria suositeltiin, Kysero, kun se oli, mitä suositteli, niin laita nyt toistaiseksi siihen fighterin sitten. Saan vaan vaihtaa vielä sen enhancementsin, mutta nyt otan Blood Titanin tuon. Ja sitä voisi oikeastaan mennä testaamaan nyt tätä klassia. Eli vaikka piratesilla, sillä nyt ei kauheasti ole väliä, olisi se voinut sinne toiseenkin paikkaan mennä testaamaan, mutta tehdään nyt täällä se. Eli tuossa. Ja Blood Titanin skillit siis, en ole katsellut niitä, mitä tyyppiä ne on. Physical, Magical, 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 Magical. Aika outoa sinänsä. Eli siis, mulla nyt ei taida olla hyviä enhancementsia päällä. Toisaalta, mulla on Magical enhancementsit tietääkseni. Ase on Magical, eli Wizard, ja kypärä on Wizard, ja viittaa Wizard, ja klassi on Fighteri, koska tällä on se jännä juttu, että kun vihollinen lyö sua, vai miten se menikään, odotas. Joo. Se on se. No niin, sitten mennään tappamaan kuitenkin pitemmittä puhetta, mennään nyt hakkaamaan. Tämä yksi. Katsotaan miten käy. Tapahtuu vaan mitä. Tämä tämmönen. Spämmitään yhtä skilliä toistaiseksi. Hyvin meni.
No, siinä se on. Minun mielestä tämä on hyvä klassi. Erikoiseksi tämän klassin tekee se, että ne kolme näistä skilleistä siis kuluttavat sinun healthiasi, kun käytät niitä. Eli manan sijasta ottaa tietyn prosenttimäärän healthia sinulta. Ja sen takia tämä on tärkeä tämä ensimmäinen skilli. Eli se siis tekee kevyttä tai moderate. No, se tekee kuitenkin damagea. Ja sitten se damage-määrä riippuu siitä sun tämänhetkisestä HP:stä ja maksimi HP välistä erosta todennäköisesti. Ja sitä heikompia sä oot, niin sitä enemmän sä tietysti isket viholliseen. Ja samalla se healaa sua, sit antaa healttia. Taas kun toinen skilli, tuhoaa sieltä 10, olisiko se nyt ollut 10% healttia ja sitten tekee viholliseen damagea ja nostaa sun damageas ja speediäs. Ja tää sitten 20% vie sun healthistas. Eli antaa 75% damage resistance, eli sietokyky damagea vastaan, eli tulee vähemmän damagea suhun. Ja sitten viholliseen tekee niin, että se pakottaa vihollisen hyökkäämään suhun 5 sekunnin ajaksi. Ja viimeinen skill taas sitten tekee isoa damagea ja vie 33% sinun healthistasi ja nostaa sun resistanssia, oliko se nyt 35%, ja sitten laskee tämän vihollisen damage resistanssia ja hyökkäysnopeusta, toisin sanoen heistiä ilmeisesti. Ja sitten samalla nostaa, kuten sanoin jo, minun damage resistanssia ja myöskin sitten damagea 10 sekunnin ajaksi. Eli vaikuttaa ihan ok klassiltä. Mutta siis ei siitä sen enempää. Nyt mennään vielä tänne yhteen paikkaan. Nyt tämä loppuukin tähän. No, tuolla huoneella nyt niin väliä on. Ja tuli siis uusi release paikka. Tänne sitten vaan tekemään questit. Minä ainakin teen ne. Katsotaan questia. Joo, en tiedä kuinka paljon tarvitaan, mutta tänne sitten vaan ja hienoa, että katsoit tämän. Morjes!